Vesku Ledi Groupista morjesta. Saatiin kunnia tehdä tämmönen jyväskyläläinen foorumin LED-valaistus uusia sinne ja siinä oli meillä semmoinen koettelemuksen paikka. Noin. Ja siinä lähdetään tekemään käytävävalaistusta ja alas valot tuli tänne uudet vanhojen valaisimien tilalle. Ja valoteho tuli semmoinen 70% lisää sinne. Ja tuossa on sitten tämmöinen korkeampi, vähän haastavampi paikka tai paljonkin haastavampi paikka tuolla 12 metrissä. Ja siinä meillä oli haastetta miettiä, kun on liukoporrasta sun muuta siinä, että miten sinne päästään sinne vaihtamaan näitä valaisimia. Kyllähän se sitten loppujen lopuksi onnistui. Tässä nähdään tätä katon rajapinnassa olevaa uutta LED-valaistusta ja tosiaan niin kiitosta on tullut tämän osalta kyllä, että nyt näyttää siellä hyvältä, niin kuin olisi koko foorumi maalattu. Ja tässä tätä syväsäteiliä, se tosiaan 12 metristä valaisee tuonne lattiapintaan siellä. Sitten parkkihalli, tämä valaistiin kanssa kokonaisuudessaan. Tässä nähdään tätä uutta valaistusta, mikä on osittain jo tehty, ja sitten täällä on tätä vanhaa valaistusta, että melkoinen ero on kyllä valaistustehossa, ja siinä on tämä uuden valaistuksen asennettu siihen. Ja noin 70% tuli sähkön säästöä myös tässä sitten tänne parkkihallin sähköihin. Ja parkkihalli näyttää nyt, kun se tuli tämä uusi valaistus, näyttää niin kuin huomattavasti korkeammalta, niin kuin muuten on aika matala tila. Ja autoilijat tykkää kovasti, kun siellä on nyt kunnon valaistukset ja ei tule niitä pylväisiä ajoja eikä pakittamisia, että erottaa hyvin siellä kaikki nämä pylvät ja seinät sitten. Tämä oli urakkana kokonaisuudessaan semmoinen 3 viikkoa, 3 miestä siellä urakoi. Semmoisessa ajassa tämä mentiin läpi tämä valaistus. Sitten käytiin asiakkaan kanssa läpi tietysti, kun urakka oli tehty ja asiakkaalta tuli palautetta siitä, oli erittäin tyytyväinen sekä siihen meidän työhön ja työsuoritukseen, missä ajassa se tehtiin, kautta sitten tietysti tähän valaistukseen, että kuinka mahtava sitä nyt tuli siitä foorumista näin. Että se on kuin uusi liike täysin. Ja jos siellä teillä päin on parkkihalleissa, kauppakeskuksissa valaistuksen uusinnan tarvetta, niin soitepa Veskulle Ledi Groupiin, niin tullaan kartoittamaan tilanne ja budjetoidaan, mitä tämmöinen mahtaisi maksaa ja pistetään homma eteenpäin.